Moi, mä oon Sini eli kuntoilija junior ja tänään me ollaan Vannilan keskimatkalla Lohjalla. Tervetuloa mukaan! Heti ensiksi tonne ykköselle mä ajattelin lähteä tuota polkua pitkin. Tai no oikeastaan aluksi mä ajattelin, että mä voisin niinku mennä tuolta ton mäen niinku reunaa. Mut sitten mä ajattelinkin, että jos mä vaan menisin niinku, juoksisin vaan kovaa tätä polkua, niin mä voisin niinku olla silleen ehkä nopeampi tätä polkua pitkin. Ja sitten mä lähdin tätä polkua pitkin juoksemaan. Ja tässä vaiheessa mä katsoin, että niinku, siinä vaiheessa kun toi polku niinku kääntyy ja sitten siellä pitäisi olla semmonen niinku joku jyrkänne, niin sitten se rasti olisi niinku sen alla. Ja tässä vaiheessa mä vielä katsoin, niinku, mä en ollut katsonut sen tarkemmin karttaa, että mä ajattelin, niinku, että se on niinku se jyrkänteen niinku alla, vaikka se on oikeasti tuossa vähän ehkä tuolla niinku sivussa. Niin tässä vaiheessa niin katsotaan nyt, että miten tää onnistuu. Okei, tässä mä alan kattelee, että tää polku alkaa kääntyä, vaikka tää ei ollut ihan vielä kunnolla alkanut kääntyä, mutta tässä vaiheessa tää alkaa jo nyt aika paljon kääntyä. Mä myös kattelin, että siinä olisi tommosia kiviä edessä, mutta mä ajattelen, että niitä ei välttämättä näy, koska siinä on semmonen niinku tiheikkö, niin että niitä ei saata näkyä siitä ollenkaan. Tästä kohtaa mä ajattelin lähteä jo kääntyä tonne oikealle, koska mä katoin, että se jyrkänne on jo ihan tossa, niin sit mä ajattelin lähteä siitä. Ja tässä vaiheessa mä vasta katoin, että se ei ole ihan siinä jyrkänteen alla, että se on niinku vähän tuolla niinku edessä päin. Niin tässä vaiheessa mä vielä luulin, että se on tässä jyrkänteen alla, mutta sitten mä katsoin, että okei, se onkin tuolla sivussa. Ja tästä mä taisinkin nähdä jo sen rastilipun. Sitten mä vaan katsoin vielä rastimääritekodin ja sitten vaan rastille. Tässä vaiheessa mä myös huomasin, että luulin, että mä en olisi laittanut sitä kunnolla siihen, mutta niin mä varalta laitoin sen 2 kertaa siihen. Okei, kakkosrastille. Mä ajattelin lähteä polkua vaan suoraan tolle isommalle tielle ja sitten vaan isoa tietä pitkin niin kauan kunnes tulee noi kivet. Tässä vaiheessa mä kattelin kumpaan suuntaan mun pitää lähteä polkua ja sitten mä lähdin tonne oikealle. Se olisi periaatteessa ollut myös vaihtoehto mennä tuolta vasemmalta, mutta se kiertää tosi paljon. Et se ei olisi ollut, tai silleen, se ei olisi silleen todellakaan hyvä vaihtoehto, mutta silleen mä en edes ajatellut menemään sieltä ollenkaan. Mutta se olisi voinut olla, toi ei näytä kauhean hyvältä vaihtoehtolta. Mutta mä kuitenkin nyt lähdin tänne toista polkua pitkin tonne, ja mä katsoin tosta niinku, että siinä pitäisi tulla tommonen vähän hakkuuaukko tai tommonen ennen tuota tietä. Niin mä kattelin, että pääseeköhän siitä läpi vai onko se vähän liian tiheä. Tai silleen, niin kuin, että liian huonokuntoinen. No, mutta tässä se tuli, siinä oli tommonen iso pusikko edessä, niin mä ajattelin kiertää tuolta sivulta. Sitten myös, kun tuossa on toi tie, mitä mun pitäisi lähteä menemään, niin tuossa on toi suppa, niin, tai kuoppa, niin tässä myös näkyi toi kuoppa. Ja mä myös katsoin, että tuossa on joku seuraava, tai jossain joku rasti on tuossa ihan vieressä, niin mä äsken vähän tähyilin, että näkyykö sitä, mutta en mä vielä nähnyt sitä. Okei, no tänne kakkoselle mä ajattelin niinku vaan katsoa, jos mä näkisin ne kivet, koska noi kivet näyttää, tai silleen, että tuossa ei ole mitään muita kiviä, että se varmaan näkyisi ihan selkeästi, ne kivet siitä. Ja toi on aika avointa, toi niinku, maasto tuossa just tien vieressä, niin että siitä näkyy helposti niinku kaikki yksityiskohdat. Tässä mä jo kattelin, että onkohan mä kohta jo tullut siihen kohtaan. Niin mä näin tuolla oikealla äsken ton pienen
kumpareen tuolla, niin mä katsoin, että mun pitäisi varmaan kohta olla tuossa rastilla jo, koska se kumpare oli jo siinä. Niin tässä vaiheessa mä näin tuolla vähän ton kiven tai yhden niistä kivistä. Niin sitten mä ajattelin lähteä jo kääntymään tonne oikealle. Sitten siellä näkyykin se rastilippu jo. Sitten mä katsoin rastimääritteen ja sitten vaan suoraan rastille. Seuraavalle rastille mä ajattelin mennä vaan tietä pitkin, koska tää oli aika lailla tämmönen simppeli väli, että tossa vaan piti mennä tietä pitkin. Tai noi oli tosi lähekkäin noi rastit. Tässä vaiheessa mä näin tuolla kauempana jo ton kumpareen ja mä ajattelin, että mä menen vaan siitä suoraan siihen kumpareen päälle. Ja tässä vaiheessa mä myös katoin jo rastimääritteen, koska se on hyvä katsoa tarpeeksi aikaisin, että ei tuu viime hetkellä täydy katsoa. Ja tossa lähti tommonen ura. Siitä mä en oikeastaan kiinnittänyt kauheasti huomioon, paitsi että mä lähdin sen kohdalta, mutta mä en oikeastaan kiinnittänyt siihen mitään huomioon. Niin, mutta mä kuitenkin huomasin ton aika selkeästi ton kumpareen, niin sieltä se lasti löytyi, tai oikeastaan tässä vaiheessa mä vasta katsoin ton rastimäärisen koodin. Mä en ollut katsonut sitä vielä aikaisemmin. Seuraavalle rastille, tässä on tosi tämmönen suora väli, että pitää vaan mennä suoraan tonne sivulle päin. Tähän mennessä mulla oli mennyt mun mielestä ihan hyvin, tai että olin tullut aika suoraan rastille, että ei ole tullut mitään pummia. No mutta tästä mä sitten vaan menin alas ja sitten tommosen pienen, tai se ei ollut niinku oja, mutta siinä oli vähän semmoista, että se meni vähän syvälle. Joo, mutta sieltä löytyi rastikin jo. Sitten mä ajattelin vaan seuraavalle rastille. Mä ajattelin lähteä ihan vaan suoraan tonne rastille ja katsoisin sitten tuona uraan tuossa välissä. Mutta siis tässä vaiheessa mä en ajatellut ottaa mitään suuntaa tai mitään. Mä ajattelin vaan mennä yrittää mennä tai osua kohdalle. Ja mä katsoin, että mä voisin mennä tuota käyrää, mutta sitten mä ajattelin, että mä menen vaan tästä suoraan. Koska, en mä tiedä miksi, mutta mä ajattelin kuitenkin vaan mennä suoraan. Tässä vaiheessa mä katsoin, että se ura tulee kohta, ja tässä tulikin tää ura jo. Menin vähän matkaa sitä uraa pitkin, koska se rasti oli vähän tuolla ylempänä. Niin tässä vaiheessa mä olin menossa vähän liian alaspäin ehkä. Mut sitten mä kaaduin taas. Niin tässä vaiheessa mä sitten kohta tajusin, että mä oon ehkä menossa vähän liian alas, kun tuolla näkyy tommonen tie jo. Tai se näkyy tossa kohta. Näkyy tommonen tie, joo. Niin mä ajattelin, että onko mä mennyt vähän liian alas. Ja sitten mä katsoin, että mä oon ehkä vähän liian alas, että mun kannattaisi vähän nousta tonne ylöspäin. Sitten mä menin vaan, aloin ehkä ihan vähän nousee jo tästä, koska mä olin nyt mä olin aika oikealla tasolla, koska sen pitäisi olla tällä käyrällä ton rastin. Ja sitten mä lähdin vaan rastia kohti, koska sieltä se näkyykin jo edestä päin. Sitten tähän mennessä mulla oli mun mielestä mennyt taas ihan hyvin tähän mennessä, mutta nyt tässä tulee tämän radan pummiväli, aika iso pummi, tai aika semmonen 5 minuutin pummi, eli aika iso pummi, joka on
niinku, tää on aika simppeli väli. Mun olisi kannattanut mennä tonne uralle, joka näkyy tuolla oikealla, mutta jonkun takia mä en tässä vaiheessa ollut kattonut, että mä voisin mennä sinne. Tai mä en ollut kattonut sitä reitin valintaa. Niin mä ajattelin vaan lähteä tästä suoraan eteenpäin. Ja mä katson, että se on vähän tuolla niinku ylempänä. Niin sitten mä lähdin sinne päin. Mä olin ihan menossa ihan oikeaan suuntaan. Ja sitten mä kattelin, tuossa oikealla oli tommonen niinku kaatunut puu, joka näytti vähän kiveltä aluksi tuolta päin. Sitten kun mä katsoin sinne uudestaan, niin ei se näyttänytkään enää. Niin mä katsoin, että eihän tässä pitäisi olla mitään kiviä, mutta ei se sitten ollutkaan kivi. Mutta tässä vaiheessa mä olin vieläkin menossa ihan oikeaan suuntaan. Mutta sitten kun tuolla oli ollut tollanen kumpare siellä ennen sitä mun kakkosrastia. Se, minkä mä olin, mistä mä sanoinkin jo aikaisemmin, että oli ollut semmoinen kumpare. Niin mä katsoin, että toi edessä oleva pikkunen niinku mäki olisi ollut se. Ja nyt mä lähdin niinku vähän liikaa tänne alaspäin, koska mä luulin, että se oli se kumpare ja toi rasti olisi ollut sen kumpareen niinku alempana kuin se kumpare. Niin mä luulin jotenkin, että toi mäki on kyllä aika iso tai silleen niinku, että leveä. Et mä en tiedä niinku miten mä oikein luulin se, mutta silleen toi näyttää jotenkin aika, tai silleen se näytti siinä vaiheessa jotenkin niinku aika niinku pieneltä. Tai silleen mä en tiedä, mulla vaan tuli semmonen niinku, mä jotenkin jonkun takia vaan niinku luulin. Sitten mä ajattelin mennä niinku katsoa niitä, niinku, onko ne kivet tossa kohta. Mut sitten täällä ei näkynyt mitään semmosia isompia kiviä. Ja mä kattelin, että mun pitäisi mennä ehkä vähän vielä alaspäin. Tässä vaiheessa mä en niinku tajunnut, että se olisi niinku, että se ei ole se kumpare. Koska tuolla näkyy tommonen jyrkännekki, joka oli just ton kun ton rastin numero, toi 6 näkyy tuossa kartalla, niin sen alla oli just toi jyrkänne. Niin mä en nähnyt sitä tuossa kartalla, mutta kuitenkin mä näin tuolla alhaalla ton tien. Ja mä katsoin, että se on kuitenkin aika lähellä mua, että onks mä niinku liian alhaalla. Mä kuitenkin katsoin, niinku, että toi kumpare tai toi mäki tossa, niinku mun pitäisi päästä niinku sen alas. Mut sitten kun mä luulin, että se oli se kumpare, se pieni kumpare, vaikka toi on kyllä jotenkin aika iso mäki tai silleen, niinku, että ei oikein voi verrata mihinkään pieneen kumpareeseen. Ja sitten mä menin vaan katsomaan, että mikä rasti tää on, vaikka mä tiesin, että se ei ole mun. Jos mä olisin siitä jotenkin saanut katsottua jotain, niin jos mä olisin nähnyt ton jyrkänteen tuossa kartalla, niin mä olisin kyllä tiennyt, missä kohtaa mä oon. Mutta tuo jyrkänne oli niinku ton numeron alla, niin mä en nähnyt sitä jyrkännettä siinä. Sitten mä yritin katsoa, niinku, että missä silleen mä oon, niinku, onks mä mennyt niinku, jonnekin ihan liian niinku, ylös tai alas tai niinku jotain. Sitten mä olin vähän hämillään tässä. Ja mä olin silleen, että pitäisikö mun lähteä katsoa sitä jotain kakkosrastia, koska se oli aika lähellä tätä kutosrastia. Niin sit mä vielä niinku katsoin, varmistin sen rastimäärittekoodin, että ettei varmastikaan ollut toi, mutta ei se ollut, koska se oli ihan väärässä paikassa. Ja sitten mä aloin katsoa, niinku, että pitäisikö mun niinku lähteä jotenkin, että mä aloin katsoa, niinku, että onko mä jotenkin, niinku, miten mä voisin tunnistaa, missä kohtaa mä oon, niinku, että onko tässä niinku joku, onko tää joku muu mäki. Niin sitten mä katsoin, että olisiko mä mennyt jotenkin liian alas tai jotain, koska toi tie oli tosi lähellä, eikä mun olisi pitänyt olla niin lähellä. Sitten mä lähdin menemään vähän ylöspäin, koska mä halusin katsoa, että onko mä mennyt liian alas. Ja sitten tuolla ylhäällä päin näkyy nyt rasti. Ja mä on silleen, että
mä olin silleen, että eihän toi voi olla mun rasti, että eihän sen kuuluisi olla tuolla. Mutta sitten mä kuitenkin menin sinne rastille katsomaan, että olisiko se ollutkin se mun. Niin sitten se rasti olikin mun ja mä olin ollut vaan koko ajan ihan liian alhaalla. Että mun olisi pitänyt, että mä katsoin koko ajan sitä väärää mäkeä tai väärää kumparetta. Niin nyt kun mä menin katsomaan tätä rastia, niin mä olin silleen, että oho, tää onkin mun, että mä olin nyt katsomassa ihan väärää mäkeä. Niin siis tossa vaiheessa just ennen tätä mun pummia, mä olin ollut vielä tokana, mutta nyt tämän pummin jälkeen mä tippuin 6. Että 4 pudotin tässä yhden rastin aikana, että aika iso pummi kuitenkin tuli. Mutta seuraavalle rastille. Mä ajattelin mennä vaan tätä uraa pitkin. Ja sitten kun mä näin ton supan tai ton kuopan jo, tai hiekkakuopan jo, niin mä vaan menisin suoraan tosta, ehkä toista uraa pitkin. Tai siinä vaiheessa mä en kattonut vielä, että siinä oli tommonen toinen ura. Mutta mä ajattelin, että mä voisin vaan sitten mennä suoraan vaan tonne kuopalle. Tässä vaiheessa mä katsoin, että tuolla alkaa tulla nyt asutusta vähän tuolta edestäpäin, että lähdekö mä nyt jo vai niin. Ja sitten mä tästä lähin jo. Tässä ei ollut kauheasti mitään selkeätä uraa, paitsi että tässä tuli se ura, vaikka mä en nyt oikein kattonut sitä uraa. Mutta sitten mä lähdin vaan sitä kuoppaa kohti. Ja sitten mä näin tuolla, että se rastilippu oli tuolla. Ja sitten vaan rastia kohti. Sitten mä vielä varmistin ton rastimääritekoodin. Ja sitten leimasin vaan rastilla. Seuraavalle rastille mä jotenkin olin vähän silleen, että nyt pitää olla vaan nopea, koska mulla oli tullut se pummi. Niin, sitten mä jotenkin katoin, että mun olisi pitänyt mennä suoraan maaliin jonkun takia, mä en tiedä miksi. Mut sitten kun mä tässä vaiheessa huomasin, että sanoin hei hetkonen, että kyllähän mulla on vielä 1 rasti välissä. Niin sit mä olin silleen, no kyllähän mä nyt ton tien kauttakin voin mennä sinne. Ja toissa on kyllä tommoista tiheikköaluetta ennen että kyllähän toi on kyllä tuolta on ihan hyvä mennä, koska siitä ei tuu sitten niin paljon tiheikköä eteen. Niin sitten mä ajattelin vaan mennä tätä tietä. Ja mä katsoin, että toi vikarasti on jonkun isomman kumpareen ja jonkun toisen vähän pienemmän kumpareen välissä. Ja sitten mä näin tuolla edessä jo ton kumpareen. Ja sitten mä jostain syystä luulin vähän kumparetta, mikä nyt tulee tässä, että se olisi ollut se kumpare. Ja mä jonkun takia lähdin kiipeä siihen jo. Ja menin sen yli, vaikka mä olisin voinut vaan mennä tuosta ohi. Tästä tuli silleen, että aika turha tämmönen. Mä vaan menin jonkun kumpareen yli. Mutta joo. Sitten sieltä se viimeinen maali, viimeinen rasti tulee kohta näkyviin. Ja tossa se taitaakin tulla jo. Noin. Siis mun mielestä tää meni muuten ihan hyvin, paitsi että toi 1 rasti oli vähän semmonen pummi, mutta ei voi mitään, pitää jatkaa eteenpäin. Mutta kuitenkin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja tilaa kanava. Moikka!